Jätevedestä muuten selviää yhtä jos toista. Vaikkapa se, millaisia huumeita eri puolilla maailmaa käytetään. Markka Hilferin juttu. Kannabiksen, kokaiinin ja muiden laittomien aineiden käyttäjille voi tulla yllätyksenä, miten paljon vessakäynti voi heistä paljastaa. 19 eurooppalaista kaupunkia kattaneessa tutkimuksessa analysoitiin näytteitä jäteveden käsittelylaitoksista. Viemärivesistä löytyi virtsan mukana kulkeutuneita jäämiä asukkaiden käyttämistä huumausaineista. Suomessa Helsingin ja Turun jätevesiä tutki Åbo Akademiin tiimi. Tulokset olivat varsin mielenkiintoisia. We had very, very high amounts of methamphetamine. They were actually the highest in the from all the cities in the study. And very, very low of amounts of cocaine, which were the lowest or second lowest from all the cities in the study. Cocaine we don't find in Turku, or at very, very, very small amounts. We do find some cocaine in Helsinki. The same is with ecstasy. We do find ecstasy in Helsinki actually quite a lot during the weekends, not so much during the week, which is quite logical. While in Turku it is barely detectable, the amounts of ecstasy. Tutkimuksen mukaan Helsingissä ja Turussa käytetään enemmän metamfetamiinia henkeä kohden kuin muissa Euroopan kaupungeissa. Helsingissä sitä nautitaan 1000 henkeä kohden noin 376 milligrammaa päivässä, Turussa 300 milligrammaa päivässä. Tukholman vastaavat määrät ovat noin 30 kertaa matalampia. Miksi Suomessa käytetään niin paljon metamfetamiinia? You can clearly see trends throughout all of Europe that Eastern Europe and Northern Europe have a lot more methamphetamine and amphetamine, while Southern and Western Europe have a lot more cocaine. So that is of course due to access and price. So the addicts take what is accessible and affordable. So apparently the amphetamines are a lot easier to get a hold of here in Finland than cocaine, which probably has to travel through all of Europe coming from South America. Jos Suomi erottuu tutkimuksessa maana, jossa Helsingissä ja Turussa käytetään Euroopassa eniten metamfetamiinia, niin Ranskan osalta tulokset vahvistavat jo aikaisemmin julkaistut tilastotiedot siitä, että Ranskassa käytetään EU-maista eniten muun muassa kannabista. Dans ce qu'on a dosé, on va trouver cocaïne et cannabis, bien sûr. C'est les produits les plus utilisés. Mais là aussi, quand vous regardez les chiffres globaux, vous retrouvez les statistiques européennes et ça, c'est connu depuis longtemps, quoi. Puis derrière, il y a des amphétamines. L'ecstasy aussi. L'ecstasy, on a trouvé une ville où il y avait une consommation beaucoup plus importante que dans d'autres villes en France. Donc il doit y avoir un trafic localisé plus important. Professori Yves Levin johtama jätevesitutkimuksen tuloksissa on suuria maantieteellisiä eroja. Esimerkiksi Ranskassa maan koillisosassa viemäriin päätyy huomattavasti enemmän heroinijäämiä kuin muualla maassa. Ekstaasin ja amfetamiinin käyttö keskittyy puolestaan Etelä-Ranskaan, jossa myös kannabista ja kokaiinia käytetään ennätyksellisen paljon. Pariisin tuloksista taas saatiin yllättävästi selville, että kannabiksen käyttö on yhtä yleistä varakkailla ja köyhillä alueilla. L'idée du public est toujours de dire la drogue se trouve dans les quartiers les plus défavorisés. Et dans les premiers débuts de l'étude que nous avons fait, nous avons spécialement choisi deux zones urbaines très opposées. Une à connotation sociale très pauvre et une plutôt très aisée. Et on a récupéré les eaux usées des stations d'épuration de ces deux communautés et on a trouvé la même chose. Ce qui est intéressant, c'est de voir le niveau de consommation pendant la semaine. La différence entre le week-end ou les périodes festives et la semaine n'est pas énorme. Il y a une différence, mais elle n'est pas gigantesque. Ça veut dire qu'il y a vraiment une consommation régulière pendant la semaine. Tulevaisuudessa jätevesitutkimuksesta voi olla monenlaista hyötyä. Tulokset auttavat saamaan tarkemman kuvan huumausaineiden käytön levinneisyydestä, jolloin on helpompi järjestää vaikkapa narkomanian vastaisia täsmäkampanjoita. Toisaalta tulokset voivat olla kiusallisenkin tarkkoja.
Tietyt kaupungit ovat jopa kieltäytyneet ottamasta tutkimukseen osaa. Ranskassa valtaosa osallistujakaupungeista halusi tulosten pysyvän anonyymiin. Que ça permet d'affiner l'image de la consommation commune par commune. Alors on a fait dans les très grandes villes, on a fait aussi un découpage quartier par quartier. Après, on va pas aller plus loin parce qu'aller plus loin, ça commencerait à rentrer dans une optique, je dirais, de surveillance individuelle, ce qui n'est pas du tout l'objectif de notre recherche. Certains maires ont refusé de collaborer. Je pense en particulier à une grande station de ski où on voulait montrer en fait la différence hors saison et pendant la saison. Au moment où pendant une semaine tous les Parisiens débarquent pour faire du ski, on voulait voir un peu la différence de consommation de drogue. Et même en disant aux maires, nous ne citerons pas la station, nous dirons simplement une station de ski en France, qui était quand même très vague, ils ont refusé de collaborer.